Aloitatko sä yleensä vuoden alussa jonkun harrastuksen, mikä sitten jossain vaiheessa lopahtaa? Ai, mikäs kuulustelu tää nyt on? Ei, tuli vaan mieleen, että esimerkiksi joogan. Niin, että yritätkö sä saada joogaamaan? Ei, kun aika usein alkuvuodesta sä sanot, että sä aloitat joogan, mutta loppuvuodesta sä et enää harrasta sitä. Onko näin? On! Ai jaa. No mutta tänä vuonna mä päätin kyllä taas aloittaa sen joogan. Ja nyt ollaan ensimmäisellä viikolla, eli Ja vielä jatkat. vielä jatkan. Mutta entäs sinä? No, mä en kyllä hirveän usein aloita uusia harrastuksia. Mulla on samat harrastukset läpi vuoden, mutta jos mä aloitan jotain, niin mä kyllä jatkan sitä sitten ihan koko vuoden ja varmaan seuraavankin. Aivan. Eli miten on sinulla? Jatkatko vai keskeytätkö? Ei muuta kuin Sisulla eteenpäin. Mikäs kuulustelu No esimerkiksi joogan. uudestaan?